Ekana sä tarvitset paljon mainetta ja mä en pakko uskoa, mutta mä annan ideoita. Sun kannattaa tehdä monta videoa YouTube-kanavallesi, niin se tulee tosi suosittu. Mulla on tällä hetkellä 1738 seuraajaa mun Instagram-sivuilla sen takia, koska mä oon tubettaja. Jos sä oot tubettaja, niin se on hieno juttu. Toki mä blokkaan jo, mutta mä en muista enää mun blogikanavan nimeä, mutta mä muistan mun YouTube-kanavan nimen. Eli mun nimi on Instagramissa AjaFanMile. Ja jos sä oot tubettaja, niin mä annan ehdotukset. Jos sä haluat vaikka kirjoittaa ekana sä teet jonkun videon, niin ota vaikka vihko, niin kirjoita siihen vihkoon vaikka sun ideat, vaikka että niin kuin mä teen tähän videoon, että näin saat paljon tilaajoita sun YouTube-kanavalle, niin kirjoita se vaan vihkoon ja sitten vaan tee sen videon, niin ihan varmasti sä saat paljon mainetta. Jos tulee suosittu tubettaja ja jos sä oot jo suosittu, niin se on hieno juttu. Ja sä saat ihan varmasti, jos sä oot Instagramissa, niin ehdottomasti kannattaa heti kertoa, että sä oot tubettaja ja ehkä jos oot blokkaaja, niin sekin on hieno juttu. Joten onnea!